Lapsena totesin, että minusta tulee isona piirtelijä. Tarkoitin tietenkin piirtäjää. Vanhempani naureskelivat, kun sanasta tulee ennemmin piereskelijä mieleen. Muuten haavettani kohtaan oltiin kannustavia, sillä äitini oli itse oppinut taiteilija ja alan yrittäjä. Piirsin paljon, sain siitä paljon kehuja, ja siten tuntui, että haluan tehdä sitä isona. En tiedä, olisinko niin paljon pitänyt piirtämisestä, ellei minulle olisi lapsena toitotettu, että olen siinä niin hyvä. Vanhemmiten olen ajatellut, että piirtäminen on ollut tapa saada kehuja, huomioita ja arvostusta äidiltä, sillä muutoin en sitä oikeastaan saanut. Tässä on miinuspuolia, koska rakkaus tuntui olevan aina jollain tapaa ehdollista. Oma itsetuntoni riippui liiaksi siitä, miten taitavaksi koin itseni piirtäjänä, tai vaikkapa koulussa. Koulussa olin edelleen kova piirtämään. Vihkot olivat täynnä piirroksia, enimmäkseen koiria ja mangatyylisiä ihmishahmoja. Minulle oli ehdottoman tärkeää saada aina kuviksesta 10. Tuntui kuin ihmisarvoani mitattaisiin numeroin, sillä jos en saisi täydellistä arvosanaa, olisin ihan sysipaska. Voi toki olla mahdollista, että koska äitini toivoi minusta taiteilijaa, että koko lapsuuteni innostustaiten olisikin johtunut vain taitavasta aivopesusta. Mielestäni sillä ei kuitenkaan ole mitään väliä, koska aidosti pidän piirtämisestä. Aikuisiällä on kuitenkin ollut useiden vuosien jaksoja, jolloin olen vihannut sitä, enkä ole piirtänyt lainkaan. Kaikki on johtunut suorituspaineista. Jos mittaan ihmisarvoani sen mukaan, onko teokseni tarpeeksi taitava, ei ole mikään ihme, että asiaan liittyy paljon ahdistusta, enkä halua koskeakaan kynää. Etenkin kun odotukset itseäni kohtaan olivat niin kohtuuttomat, ettei mikään lopputulos olisi voinutkaan olla tarpeeksi hyvä. Samalla piirtäminen on taitona tuntunut merkityksettömältä, sillä on hankala saada töitä, saatika tehdä jotain järkevää tai rakentavaa yhteiskunnan kannalta. Oli hankalaa nähdä sitä työnä, jolla on tarpeeksi merkitystä. Kykenin näkemään, että lääkärillä tai siivoojalla on paikkansa yhteiskunnassa, mutta piirteestä en ollut ihan niin varma. Nykyään kun ymmärrän, että olen ihan ok ihminen, vaikken osaisi yhtään mitään, olen taas oppinut pitämään piirtämisestä. On paljon tärkeämpää olla kiltti kuin konkreettisesti hyvä jonkun taidon suhteen. Ja on omituinen ajatus, että kenenkään ihmisarvo riippuisi tällaisesta asiasta. Kuitenkin tämän asian sisäistäminen vaati minulta 2 vuoden psykoterapia. Olisin eniten kiinnostunut tekemään taiteellani jotain, joka tekisi maailmasta paremman paikan. Aiheeni ovat vain somia eläinaiheita, ja niitä katsellessa on vaikea kuvitella mitään kovin monimerkityksellisiä teemoja tai merkityksiä, vaikka itselläni eläinaiheisiin liittyy iloisten ja herkkien tunteiden lisäksi paljonkin synkkiä tunteita ja ajatuksia. Tällä hetkellä teen muotokuvia lemmikeistä muun työn ohella. Lemmikkimuotokuvien suhteen puolet tuotosta menevät erilaisille eläimiä tukeville yhdistyksille, ja lemmikkimuotokuvat tuovat iloa ja lohtua asiakkaille. Tällainen taide voitanee laskea merkitykselliseksi. En myöskään usko, että taiteen tarvitsee olla merkityksellisestä, ja riittää, että tykkää tehdä. Siinä on merkitystä ihan tarpeeksi.